niin. Mä ostin tommosen lajitelman näitä sileä. Tässä on erilaisia. Tästä mä jo oon vähän syönyt näitä. Tässä oli yksi keltainen sili, tämmönen. Se oli ihan pyöreä ja sileä. Mutta tää on tota eri lajiketta. Kun näitä on eri lajeja. Tää on niin kuin habanero. Ja tää on semmonen kuin mustard. Ja tästä voisi ottaa ihan pienen palan. Mutta mä ajattelin, että mä otan sen kokonaan. Ja mulla on tuossa vettä. Ja mä katson, että miltä tää tuntuu. Mä en tiedä tästä väkevyydestä, että mikä tää on, mutta habanero on aika väkevä kyllä. Tää on tämmönen testi. Aurinko paistaa silmiin tuolta. Kun on väkevää. Meinaa sikka tulla. Kiitos, kun katsoit videon.